saarelta löydetyt muinaiset esineet. Epäilyjä ruokkii muun muassa kivitaulu, johon on kaiverrettu salaperäisiä symboleja, että temppeliritareiden on täytynyt käyttää kuuluisia merenkulkutaitojaan Atlantin ylittämiseen sen jälkeen, kun järjestö oli jo lakkautettu. Joka tapauksessa he olisivat tarvinneet uuden tukikohdan, johon he olisivat voineet varastoida ritarikunnan valtavan omaisuuden. Sitten kaivajat törmäsivät toiseen jännittävään löytöön, piilotettuun luukkuun. Tämä salaperäinen luukku, joka oli ollut vuosisatojen ajan piilossa raskaan puun ja raunioiden alla, oli 6 jalkaa pitkä ja 3 jalkaa leveä, eikä pelkästään siihen kiinnitetyn valtavan rautarenkaan vuoksi, vaan myös lukon vuoksi, joka vaikutti hetken aikaa ylitsepääsemättömältä. Tämä sai kaivajat yhdistämään tämän luukun alkuperäiseen 1700-luvun rahakuoppaan. Kaivajat olivat hyvin innoissaan. Tutkijat olivat hyvin innoissaan, sillä tämä saattoi olla tilaisuus paljastaa joitakin saaren parhaiten varjeltuja salaisuuksia, ja he olivat innokkaita voittamaan tämän ylitse pääsemättömältä vaikuttavan lukon hinnalla millä hyvänsä. Jotkut arvelivat, että he voisivat löytää avaimen, joka avaisi tämän oven, kun taas toiset olivat vakuuttuneita siitä, että ovi oli suunniteltu niin, ettei kukaan pääse sisään. Ryhmä etsi kuitenkin viikkoja keinoa päästä ovesta sisään. Sillä välin tiimi käytti aikaa myös luukun skannaamiseen uusimmalla teknologialla, ja he löysivät upeita piilotettuja kammioita ja käytäviä, joiden on täytynyt olla piilossa monta vuosisataa. Toisaalla tutkijoiden ponnistelut tuottivat pian tulosta, kun he saivat tietää Oak Islandin eksentrisestä erakosta, joka oli tunnettu arvoituksistaan. Tutkijat eivät voineet olla ihmettelemättä hänen aineistoaan, oliko heidän ovensa avain itse asiassa fyysinen avain, vaan sarja arvoituksia ja arvoituksia. Tutkijoiden mukaan kyseessä oli sarja arvoituksia, joiden avulla he voisivat päästä käsiksi tämän erakon salaisuuksiin. Tutkijat tekivät pian läpimurron, kun he törmäsivät erään erakon kirjoitukseen. He puhuivat salatusta sarjasta ja uskoivat, että tämä symbolien sarja voisi ehkä purkaa läpipääsemättömän luukun. Innostuneena ryhmä lähti luukulle. Syötettyään sarjan rautalukkoon he huokaisivat varmasti helpotuksesta. Kun he astuivat luukusta sisään, kaivajaiset olivat ällistyneitä löytäessään todellisen aarteen, joka osoittautui todelliseksi aarteeksi. Vaikka he eivät löytäneet kultaa, jota oli luvattu vuosisatojen ajan, seikkailijat löysivät kyllä asioita, jotka olivat vielä hämmästyttävämpiä. Muinaisilla kalkkikivillä ja esineillä koristellut seinät pitivät sisällään muinaisia salaisuuksia, ajan salaisuuksia, ja tutkimusmatkailijat tuskin malttavat odottaa, että pääsevät tutkimaan niitä. Kun miehet seisoivat hämmästyneinä, he tajusivat, että tämä tiedon aarreaitta saattoi painaa enemmän kuin mikään, mitä he olisivat voineet löytää kultaa. Nämä muinaiset artefaktit antaisivat meille varmasti jotain rikkautta arvokkaampaa, nimittäin kyvyn ymmärtää paremmin menneisyyttämme. Heti kun uutiset näistä löydöistä levisivät ympäri maailmaa, monet kiehtovat ihmiset löysivät tiensä saarelle. Nykyään jopa turistit voivat nauttia saaren salaperäisestä viehätyksestä ja kerätä samalla arvokkaita muistoja ja samalla parantaa pienen saaren paikallistaloutta. Pian kaikille asianosaisille kävi selväksi, että Oak Islandin tarina oli kehittymässä kullan etsinnästä tiedon etsinnäksi. Lakinan veljekset ja tiimi puhuvat nyt unelmiensa tavoittelusta. Heitä kunnioitetaan heidän ponnisteluistaan, ja monet arvostavat sitä, että he auttoivat meitä ymmärtämään, että aarteen etsintä ei aina ole kullan etsintää. Joskus löytää jotain, joka voi olla vielä arvokkaampaa. Nykyään he ovat symboli muille sukupolville, jotka haluavat lähteä omalle elämän matkalleen.
jos jotkut heistä pääsevät Oak Islandille jättämään jälkensä, on nyt entistä enemmän toivoa, että he voivat löytää oman aarteensa. Siinä kaikki tältä videolta. Katso aiemmat videomme inspiraatiota varten, tilaa meidät ja napsauta kellokuvaketta saadaksesi ilmoituksen, kun lataamme mielenkiintoista sisältöä. Seuraavaan kertaan nähdään pian.